Hyvää päivää kaikille. Minun nimeni on siis Jukka Pekkarinen ja työurani varrella olen toiminut useissa varsin erilaisissakin taloustieteeseen ja talouspolitiikkaan liittyvissä tehtävissä, niin tutkijana, yliopiston opettajana, taloudellisten kysymysten asiantuntijoina ja myöskin sitten viimeksi talouspolitiikan valmistelujohtotehtävissä valtiovarainministeriössä. Olen uranivarrella harrastanut eri yhteyksissä myöskin kansantaloustieteen historiaan liittyviä kysymyksiä ja tältä pohjalta luulenkin minua on nyt pyydetty puhumaan teille, teille taloudellisten kriisiä, kriisien historiasta. Valtava aihe, se täytyy tietysti tehdä hyvin tiivistetysti ja ajattelin tässä esityksessä käydä läpi läpitiivistetyssä muodossa talouspolitiikan, erityisesti rahata, rahapolitiikan ja siihen liittyvien instituutioiden ja myöskin ajattelutapojen kehityksen ihan tuolta itsevaltiuden ajalta tähän koronakriisin kynnykselle saakka. Siihen sisältyy siis tämä Sangen epävakaiden rahaolojen varhaishistoria, Kultakan, kultakanta, joka saatiin suhteellisen kattavana järjestelynä aikaan 1800-luvulla, kultakannan sortuminen ensimmäiseen maailmansotaan, yritykset palauttaa kultakanta jopa sota edeltäneen kurssein 20-luvulla. Tämä yritys suurelta osin sortui 1930-luvun lamaan, jota seurasi toinen maailmansota ja toisen maailmansodan jälkeen. Demokra läntiset demokratiat olivat sekä poliittisten asetelmien että talouspoliittisen ajattelun osalta täysin uudessa tilanteessa. Jälleenrakennuksen kaudella oli nämä nyt jälkikäteen katsottuna kolme kultaista vuosikymmentä, jotka sitten 70-luvun tullen tuota, murtuivat, murtuivat nopeutuneeseen inflaation ja öljykriisiin. Sen jälkeen uusi vakautus vuosituhanteen vaihteen, vaihteen tienoilla kunnossa tuli sitten finanssikriisi, tämä viime, viime vuosikymmenen vaihteen finanssikriisi, josta vähitellen saatiin myös pieni vakautus aikaan ja tultiin tähän koronakriisiä odottaneeseen tilanteeseen. Vanhana ajalla todella se oli, jos mikä, kriisien sekä sotien, pandemioiden, nälänhätien aiheuttamien kriisien historiaa, joihin liittyvät sit, sitten myöskin hyvin, hyvin tuota, epävakaat rahaolot. Kun oli kriisi, johtui se sodasta, Taudeista tai, tai nälähärästä, mistä tahansa. Hallitsija tarvitsi enemmän rahaa. Ja Tämä menojen kasvupaine oli niin iso, että hallitsija joutui rahoittamaan näitä kasvavia, kasvavia menojaan. Vähentämällä jatkuvasti, alentamalla jatkuvasti rahan arvoa, siirryttiin josta ja raha, rahan Rahan olomuotona siirryttiin aie, ehkä aiemmin käytetystä olleista jalometalleista heikompilaatuisiin jalometalleihin. Ja viime vaiheessa hallitsija joutui laskemaan liikkeelle paperiseteleitä. Ja tunnetaan tämmöinen Greshamin laki, joka viittaa siihen, että tällaisina aikoina, jossa rahan arvoa, heik rahan arvoa heikennetään, liikkeessä säilyy aina se kaikista halvin halvin raha ja ne jalometallit ja muut jalometalleihin sidotut tämmöiset kalliimpiarvoiset rahat, ne hamstrataan kätköihin aarteisiin, joita sitten liikkuu, edä, liikkuu, edelleenkin. Ja tästä seuraa se, että näinä tuota, kriisiaikoina hintataso nousee korkeaksi ja vallitsee niin kuin vanha kansa tottuu sen oman kallis aika. Ja tällaiset toistuvat rahakriisit olivat olivat tämä itsevaltiuden kauden ongelma, joista sitten enenevässä määrin ja, ja tuota, niin kuin me varsin menestyksellisesti 1800-luvun lopulla siirryttiin yleisemmin kultakantaan, siis ajatukseen siitä, että kierrossa olevan rahan arvo on sidottu kullan arvoon. Tähän liittyi, tämä järjestelmä toimi <nu killers> äh> 1800 -lu, siinä 1900-luvun vaihteessa suhteellisen hyvin, ja se mahdollisti tämän, sen globalisaation ensimmäisen, taloudellisen globalisaation ensimmäisen vaiheen, joka silloin oli voimakkaana liikkeelle. Mutta tähän järjestelmään liittyi kaksi potentiaalista ongelmaa. Ensimmäinen oli se, että maan rahamäärää, liikkeessä, li, eh, ma, niin kuin liikkeessä olevaa rahamäärää, sääteli suoraan se maan maksutaseen kehitys. Jos... Yleisesti maailmassa vallitsi heikko talouskehitys, vienti supistui, vientitulot supistuivat, va valuuttavaranto heikkeni, niin kotimaassa rahapolitiikkaa jouduttiin kiristämään. raha jouduttiin ottamaan pois kierrosta ja tämä tietysti vaikeutti taloudellisia oloja jokaisessa kultakannan jäsenmaassa. Ja toinen ongelma, joka myöskin näkyi jollakin tavalla siinä 1800-luvun loppupuolella, oli kullanhillan vaihtelut koska kullan hinnan aleneminen vaikutti suoraan raha-arvoa heik heikentävästi ja tuota nopeutti inflaatiota. Tällä tavalla rahan arvo oli myöskin tällaisten ulkoisten tekijöiden he heiluteltavissa. Mutta, jo, mutta erityisesti 1900-luvun alkupuolella valtavan tämmöisen globalisaation myötä tämä, tämä kultakanta toimi suhteellisen vakaasti, kunnes tuli sitten ensimmäinen maailmansota jota, jo, jota val, sotavaltiot jouduivat rahoittamaan seteleitä pain, painamalla, ja suurin osa sotaan osallistuneista maista joutui sitten irtautumaan kultakannasta. ja Se aiheutti sitten sodan jälkeen 20-luvulla pitkään jatkuneen talouspoliittisen keskustelun ja kiistelyn siitä, että mi, mille kannalle maailman rahajärjestelmä sitten uudelleen rakennetaan, Euroopassa näissä johtavissa maissa, kuten Englannissa, Ruotsissakin tuli, pääsi vallalle ajatus, että vakauden ja usko talouspolitiikan uskottavuuden öö, takaamiseksi on syytä palata takaisin kultakantaan niillä sotaa edeltäneen pariteettiarvoin, huolimatta siitä, että tässä sodan aikana oli tapahtunut kaksi numero, suuri kaksinumeroinen inflaatio- ja hintataso heikkeneminen, joka tietysti tämän hintatason palauttaminen siihen sotaa edeltäneelle tasolle edellytti tiukkaa deflatorista talouspolitiikkaa, josta Tämä sotien välisten ajan ekonomistien suurmies John Maynard Keynes kirjoitti sitten tämän hyvin kitkerän pamfletin The Economic Consequences of Mr. Churchill, koska Churchill oli juuri Britanniassa valtiovarainministerinä siihen aikaan, kun se päätös kultakantaan pala pala palaamisesta 20-luvun puolivälissä tehtiin. Mutta tämä kultakanta ei kestänyt kestänyt tuota 1930-luvun lamaa vaan useimmat Euroopan maat, Ranskasta, Ranska lukuun ottamatta, joutuivat irtaantumaan siitä ja, ja tuota siirtymään jollakin tavalla tämmöisen ohjatun rahan aikaan. 30-luvun lama aiheutti myöskin talouspolitiika, talouspolitiikan yleisessä filosofiassa sen muutoksen, että poliittisten olosuhteiden ö, muutoksen seurauksena valtiovallalle lang, alkoi langeta suurempi vastuu koko talouden, ta, talouden laajemmasta vakaudesta, ei ainoastaan hintatasosta, vaan myöskin työllisyydestä ja taloudellisesta kasvusta. Ja tämän ajatuksen niin kuin läpilyön, läpilyönnissä ajattelun tasolla ja teoreettisen keskustelun tasolla keskeinen henkilö oli, oli täm, juuri tämä John Maynard Keynes. Ja Keynesin Teokseen tämä, te, teokseen tämä General Theory of... Inter liitetään, liite, siitä nousi esille myöskin tämmöinen finanssipolitiikan ajatus. Nimenomaan sellaisissa, Keynes esitti, sellaisissa lamaolosuhteissa, jossa korkokanta, on ajettu niin alas, kun se on ylipäänsä mahdollista ilman, että yleisö rupeaa spekuloimaan ja siirtämään, äh, siirtämään rahaa tämmöisiin spekulatiivisiin käteiskassoihin, niin finanssipolitiikka, julkisten menojen lisääminen lain, lainanottoa rahoittamalla on ainoa tepsivä keino tämmöisen syvän laman voittamiseen. Ja Yhdysvalloissahan esi esimerkiksi pre presidentti Roosevelt käytti, käytti tämmöistä julkisten, julkisten tuota, töiden lisäämiskeinoa se Yhdysvaltain syvän laman voittamiseen voittamiseksi ja sillä oli myöskin tiettyjä vaikutuksia. Toinen maailmansota muodostaa sitten sekä poliittisesti että myöskin tuota myöskin talousteorioiden kannalta ja talouspolitiikan käytännön kannalta semmoisen syvän veden jakajan. Koska toinen maailmansota oli niin massiivinen myös taloudellisilta vaikutuksilta, seurauksiltaan, että valtiot joutuivat niin kuin laajentamaan läsnäoloaan ja osallistumistaan näihin taloudellisiin kysymyksiin ihan toiseen mittaluokkaan, mitä se aiemmin oli ollut. Ja, ja myöskin poliittiset olosuhteet sodan, sodan tuota, tauottua, olivat täysin muuttuneet. Niin kuin demokratia ja päätöksenteko-oikeus ja myöskin vaatimus päästä demokraattiseen päätöksentekoon, se, se demokratiossa koski sitten kaikkia, kaikkia kansalaisryhmiä. Ja niinpä näissä toisen maailmansodan jälkeisissä tuota Talouspolitiikan instituutiojärjestelyssä tehtiin sellaisia kauaskantoisia kant, kant, ratkaisuja, jotka loivat sitten pohjan hyvin vakaalle kehitykselle ihan kolme, kolmeksi vuosikymmeneksi sinne 1970-luvulle saakka. Synnytettiin Bretton Woods-järjestelmä kansainvälisen rahajärjestelmän perustaksi, jonka pääasia oli se, että ei me, ei, että maat sitoutuvat kiinteisiin kursseihin, mutta on mahdollista semmoisen perustavaa laatua olla epätasapainon vallitessa myöskin korjata valuuttakurssia. Ja tämän Kiinteiden valuuttakurssien mahdollistamiseksi kansainvälisiä pääomaliikkeitä rajoitettiin voimakkaasti, ne olivat säätelyn alaisia. Ja myöskin keskuspankin roolia kavennettiin sillä tavalla, että rahoitusmarkkinoita säännösteltiin ja yleisperiaatteeksi otettiin monissa maissa sellainen halvan koron politiikka. Ja tämä järjestelmä, kun sitä talouden liikkeelle lähtöä tuki myöskin niin se valtava jälleenrakennus, joka kaikissa sodassa mukaan, mukaan joutuneissa maissa jouduttiin toteuttamaan. Taloudellinen kasvu lähti hyvin voimakkaasti liikkeelle heti sodan jälkeen. Ei syntynyt sellaista lamaa kuin ensimmäisen maailmansodan jälkeen niissä epävakaissa valuuttaoloissa 20-luvun vaihteessa. Mutta tässä järjestelmässä oli kahdenlaisia ongelmia joihin se sitten, sitten tuota ennen pitkää kuitenkin 70-luvulla sortui. Ensiksi oli ma, ma, maat olivat maksutasensa suhteen ulkomaan kauppansa tasapainon suhteen hyvin erilaisissa tilanteissa. Saksa oli tyypillisesti ylijäämämaa. Kun taas Yhdysvallat oli alijäämä, alijäämäinen maa, mutta Yhdysvallat saattoi rahoittaa alijäämä, alijäämänsä dollarein, koska dollari oli sen Bretton Woodsin järjestelmän kantavaluutta, joka muuten oli sidottu myöskin muodollisesti edelleen kultaan. Ja myöskin Britanniassa, niin kuin Suomessakin, nämä toistuvat maksutaseen alijäämät olivat ongelmat. Ja nämä maat, Iso-Britannia ja Suomi, Tanska, joutuivat devaloimaan tuon tuostakin. Ja nämä de devalvaatiot ylläpitivät tämmöistä voimakasta inflaatiota. Mutta aikaa myöten Tämä inflaation kiihtyminen, nopeutu, nopeutuminen tuli Bretton woods yleiseksi ongelmaksi, laaja, laaja, laajakantoiseksi ongelmaksi. Ja sitten kun Yhdysvallat joutui rahoittamaan tätä Vietnamin sotaa, ja niin kuin presidentti Johnsonista sanotaan, että hän joutui käymään kahta sotaa, sekä sotaa Vietnamia vastaan, että sotaa köyhyyttä vastaan, tämä johti, budjettialijäämän kasvuun ja inflaatioon myöskin Yhdysvalloissa. Ja USA on maksutase, maksutase, kävi hyvin vajaukselliseksi ja niinpä presidentti Nixon sitten yhdellä julistuksella asiallisesti lakkautti tämän Bretton Woods-järjestelmän tuossa 70-luvun alussa. Siinä jälleen uuteen niin kuin lähtökohtaisesti kelluvien kurssien, kurssien aikaan, ja tuota, joka, joka sitten taloudellisen vakauden kannalta osoittautuu hyvin ongelmalliseksi, koska sen 70-luvun alkuvuosiin, puoliväliin ensiksikin ajoittui tämä uuden tyyppinen kriisi öljyn hinnan noususta seurasi useiksi vuosiksi sellainen kehitysvaihe, että samanaikaisesti kun työttömyys oli korkea ja se jopa kasvoi, niin myöskin inflaatio kiihtyi raaka-aineiden hintojen, voimakkaan hintojen nousun seurauksena. Oltiin tämmöisessä stagflaatiokaudessa, joka oli jotain täysin uutta, uutta tuota, ja joka vaati niin kuin taloudellista uudelleen ajattelua, jossa lopussa tulen siihen, sillä on tietty yhtymäkohta myöskin tähän koronakriisiin. Ja sitten tässä inflaation kiihtyminen aiheutti myöskin, vei pohjaa tämän keinsiläisen talouspolitiikan uskottavuuden alta, koska, koska tuota, keinsiläisyydessä oli, oli tuota, uskottu siihen, että inflaation ja työttömyyden välillä valitsee jonkinlainen suhteellisen vakaa käänteinen trade-off niin, että jos työttömyys Työttömyys supistuu, niin inflaatio, inflaatio nopeutuu, mutta talouspolitiikkaa kiri, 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 su, tuota, maltillisesti kiristämällä tilanne voidaan pitää hallussa. Mutta se monetar, tuli tämmöinen monetarismin vastaisku, joka voi sanoa ampui ha, ainakin joksikin aikaa hajalle tämän oppijärjestelmän. Ja siinä keskeinen ajatus oli se, että ei ole minkäänlaista pysyvää tradeoffia inflaation nopeuden ja työttömyysasteen välillä, vaan inflaatio vakaa, vaan jollakin tällaisella tasapainoisella kokonaiskysynnän ja kokonaistarjonnan tasapainottavalla työttömyysasteella, jota ku, ruvettiin kutsumaan luonnolliseksi työttömyysasteeksi. Aika luonnoton nimi sinänsä, koska ei siinä mitään toivo yleistä toivottavuutta tähän työttömyysasteeseen liity. Mutta jos työttömyys ajetaan talouspoliittista kysyntää lisäämällä alhaisemmaksi kuin se luonnollinen työttömyysaste, niin inflaatio kiihtyy jatkuvasti niin kauan kuin työttömyys pysyy tätä luonnollista työttömyysastetta alempana. Alempana. Ja vastaavasti sitten, jos, jos tuota työttömyys nousee, luonnollista työttömyysastetta korkeammaksi vallitsee jatkuva kiihtyvä deflaatio, ja, jolloin ainut tämmöinen vakaa tasapaino saavutetaan sillä, sillä tavalla, että rahapolitiikka huolehtii siitä, että inflaatio pysyy tässä, pysyy tässä, tässä lähellä tätä luonnollista työttömyysastetta. Ja tämä oli jo pitkäksi aikaa, 80-luvulle alkuun saakka taloudellisen ajattelun peruste, jota talouspolitiikassa to, pi, pistivät toimeen sitten esimerkiksi Visossa Britanniassa Margaret Thatcher ja Ronald Reagan Yhdysvalloissa. Tähän kuvaan liittyy sitten politiikan tasolla tietoinen hyökkäys ammattiliittoja vastaan, ammattiliittojen asema esimerkiksi ä, ä, Isossa Britanniassa heikkeni tuon aikana ratkaisevasti, siitä käytiin tämmöinen henkien taisto, joka oli brittiläisessä yhteiskunnassa hyvin repi, repivä. Ja tähän liittyy myöskin siellä kultaisilla vuosikymmenellä vahvasti, vahvasti käytössä olleen tulopolitiikan alasajo useissa maissa. Ja sitten tullaan tuota edelleen, edelleen tuota vuosituhannen vaihteeseen. Sitä edeltäen sitten näiden ajattelua muuttaneiden keissiläisten nuoremman sukupolven ja monetaristisesta traditiosta lähtevien ekonomistien kesken saavutettiin jonkinlainen tasa, tämmöinen yksi, yh, yksi, yksi yhteisymmärrys, jota kutsutaan talouspoliittisessa keskustelussa Great Moderation nimellä. Se perustuu siihen, edelleen keskuspankki on ajurin paikalla sillä tavalla, että keskuspankki on it, sen itsenäisyyttä vahvistetaan ja se hankkii omalle toiminnalleen uskottavuutta sitä kautta, että se asettaa ja julkistaa inflaation tavoitteen, joka esimerkiksi EKP, Euroopan keskuspankin tapauksessa on 2 prosenttia eri tavalla ja sitä luokkaa se on myös muist, mu, muiden keskuspankkien osalta vähän eri tavalla määriteltynä. Ja kun keskuspankki osoittaa kyvykkyytensä pitää inflaatiota keskimäärin tässä kahdessa prosentissa, niin se voi myös säädellä, tasoittaa myös suhdannevaihteluita sillä tavalla, että jos inflaatio on tämän kahden prosentin alapuolella, niin rahapolitiikkaa voidaan höllätä. Jos inflaatio osoittaa, no, osoittaa ylimenomerkkejä, rahapolitiikkaa voidaan kiristää. Ja tätä taloudellista vakautta tuki Tuona, ka, tuona kautena, niin kuin myöskin sillä sodan jälkeisinä vuosikymmeninä, se, että julkinen, julkinen äh, sektori hyvinvointivaltion kasvun seurauksena siitä oli muodostunut iso osa talo, kansantaloutta. Ja jos julkinen sektori niin jo iso julkinen sektori jo pelkällä olemassaolollaan se tasoitti suhdannevaihteluita, koska laskusuhdanteessa julkisen sektorin verotulot supistuivat ja samaan aikaan kun monet sosiaalimenot kasvoivat ja julkisen budjetin alijäämä kasvoi, ja kun, se ja kun sen sallittiin antaa tapahtua velanottoa lisäämällä, niin se tämmöinen pelkkä julkisen sektorin, laaja, laajan julkisen sektorin olemassaolo, jota ruvettiin kutsumaan finanssipolitiikan automatiikaksi, se myöskin tasoitti taloudellista kehitystä. ja, ja, tuota, ja tällä tavalla 2000-luvun alkupuoli yleisesti ottaen oli tällaista vakaan taloudellisen kehityksen aikaa, kunnes se sitten romahti siellä suurelta osin keskusteluun varjossa tai niin kuin pimennossa olevan laajan, laajan ja taloutta laajasti käsittävän rajun velkaantumisen seurauksena syntyi sitten tämä viime, tuota, siinä viime vuosikymmenen vaihteen globaali finanssikriisi, joka tuota taas Pudotti, näytti kokonaan ja dramaattisesti pudottavan koko pohjan siltä vakalta taloudelliselta kehitykseltä. Mutta täytyy sanoa jälkikäteen, että talouspolitiikan valmistelijat ja päätöksentekijät näissä johtavissa maissa sekä valtiovarainministeriöissä, että erityisesti keskuspankkeissa osoittivat tuota, niin kuin ammattitaitoa, ja, ja, samalla myöskin ennakkoluulottomuutta, että varsin voimakkain väliintulo toimenpitein keskuspankkien, keskuspankkien toimesta tapahtuvalla likviditeetin lisäyksellä ja valtion ja keskuspankin yhteistyönä tapahtuvasta pankkisektorin kriisin ratkaisemisesta päästiin sitten pikkuhiljaa Euroopassa hyvin hitaasti, koska sitä finanssikri globaalia finanssikriisiä seurasi sitten tämä viime vuosikymmenen alun eurokriisi, joka kesti sitten joltakin osin ihan sinne vuosikymmenen puoliväliin, puoliväliin, puoliväliin saakka. Mutta joka tapauksessa tapahtui tämmöinen vähittäinen paluu uudelle vakaan kasvun uralle, kunnes tultiin sitten tähän uuteen tuntemattomaan koronakriisiin. Luulisin, että teille tässä luentosarjassa tätä koronakriisiä on käsitelty jo useasta eri näkökulmasta. Ja saattaa olla, että tämän, sen, mitä minä nyt tässä lyhyesti esitän, niin on aika pitkälle ehkä kertausta niistä näkökohdista, jotka muissakin luennoissa tulevat esiin. Mutta yritän suhteuttaa joiltakin osin tämän koronakriisin nyt tähän historialliseen taustaan ja sitä kautta nostaa esiin tämän koronakriisin erityispiirteet. Se, mikä on ensimmäinen tuota erityispiirre, on se, että tämä talouden kriisi, josta muodostuu syvä, monet pelkäävät tämän vuoden osalta kaikissa, ka ö, kaikissa tuota, ö, kor kriisin, tämän koronakriisin ko koettelemissa talouksissa P.K.T. saattaa supistua liki kaksi numeroisin luvuin tänä vuonna. Kaikki riippuu siitä tietysti, kuinka kauan tämä ta tautikriisi kes kestää. Mutta tästä hal haluaisin näyttää muutaman erityispiirteen tästä koronakriisin erityisestä luonteesta. Nimenomaan näiden historiassa aiemminkin ja tämä kuvio, jota tässä, jota tässä juuri näytän, niin se koskee, koskee, tuota, koskee niin kuin kaukaisempaa historiaa. Niin tuota, valtaosa niistä taloudellisista tappioista, jotka taloudellisista kriisistä aiheutuvat, on tämä keltainen osa, niin, niin se aiheutuu näistä, näistä tuota epidemian torjunta, kulkutautien torjuntatoimista. Ja luulisin, että tämän koronakriisin yhteydessä sekä, nä, sekä näiden koko, taloudellisten kokonaistappioiden suuruus, että näin arvelisin, että myöskin näiden torjuntatoimien vaatimus, eli tuon keltaisen kakun suhteellinen osuus, on suurempi, mitä näissä aiemmissa epidemioissa. Ja, ja sitten myöskin tälle kriisille on ominaista se, että eri, erityispiirre on se, että vääjäämättä, ja tämä on väistämätöntä, että kun taudin torjun, torjuntatoimissa, siis tämän kuvion yläosassa, pyritään tämän epidemian kulun hidastamiseen siirtymään tuolta punaiselta hyvin jyrkkähuipuiselta epidemian leviämiseltä tämmöiseen loivempaa, hitaammin tapahtumaa epidemia, joka mahdollistaisi sitten että hoitojärjestelmä hoitojärjestelmän kapasiteetti toimii eikä jouduta tämmöiseen tuota hoidon hätätilaan. Mitä mitä tuota pidemmälle menee tarjunta torjuntatoimet ovat niin sitä su suuremmaksi muodostuu tämä ta torjuntatoimista aiheutuva karanteeneista, kulkurajoituksista ja muista sellaisista aiheutuva talouden takaisku. Eli tällä kuvio alapuolella tämä paksu musta nuoli osoittaa sitä tämän korkean, korkean tautihoipun huipun jyrkkiä taloudellisia, taloudellisia, seurauksia. Ja tätä pyritään sitten, sitten tuota, niin kuin järkevästi tehdyin talouspoliittisin te toimin on tietysti pyrittävä siihen, että näitä taloudellisia kustannuksia ja seurauksia py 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 pystyttäisiin sitten leivittämään ja helpottamaan. Ja joitakin näkökohtia, näkökohtia ihan, ihan, tuota, ihan vielä olen koonnut, koonnut. Että tietysti sen taudin taudin lieventämisen ja sen kulun hidastamisen kannalta on tietysti tärkeää, että on riittävä hoitokapasiteetti meno, ja tämä hoitokapasiteetti ylläpito, ja kehittämiseen osoitetaan julkisen, julkisen, talon, julkisen, vallan taholta riittävästi, riittävästi tuota resursseja. Ja myöskin on tärkeää sitten se, että tuota, kun se epidemia huippu Armuudella on saavutettu ja taudin kulku hidastuu, niin sitten täytyy juuri niiden taloudellisten vaikutusten hillitsemiseksi pyrkiä siihen, että sitä niitä rajoituksia vähitellen aletaan purkaa, mutta koko ajan kiinnittää huomiota siihen, että se tauti pysyy hallinnassa. Ja tässä vaiheessa näin luulisi, tämä suomalaisessa keskustelussa ehkä kohtuuttomastikin esillä ollut testauksen lisääminen sekä itse koronatartunnan osalta että sitten tämä immuniteetin osalta, niin auttaa sitten rajaamaan näitä purkutoimia. Ylipäänsä näyttää siltä, että Suomessa kaikesta vellovasta keskustelusta huolimatta kansainvälisessä vertailussa niin tämä epidemian kulku on toistaiseksi ollut varsin rauhallista ja näyttää siltä, että se on pysynyt, pysynyt näiden, kontrolli, näiden rajoitustoimien osalta osalta hallinnassa. Mutta se, mikä on talouspolitiikan näkökulmasta tähdellistä muistaa, ja sitä nyt ehkä joillekin ainakin kuulijoista valaisee tämä, tämä kuvio, niin tässä, tässä epidemian hallintavaiheessa, haltuunottovaiheessa, ei ole vielä tämmöinen yleisen kysynnän lisäämisen ja talouspolitiikan elvyttämisen aika, koska se korona, se tautikriisi tavallaan johtuu siitä, että tuota, osa kansantaloudesta pannaan hallinnollisiin päätöksiin kiinni. Tapahtuu tämmöinen tuotannon alasajo, ja tuo, joka tietyssä mielessä on samanlainen kustannussokki, mitä oli myöskin tämä 1970-luvun öljykriisi. Ja mitä tietyssä mielessä ovat myöskin sotakaudet sillä tavalla, että yksityisen sektorin kapasiteettia ajetaan alas. Tuotanto vääjäämättä supistuu, joka tässä kuviossa näkyy tämän, tämän, tuota, tämän miksi sitä nyt kutsuukaan sen siirtymisestä tänne ylös ja vasemmalle. Sota-aikana syntyy tämmöistä tukahdutettua inflaatiota, koska hin, hin, kun, kun ei, Hetkinen, nyt palaan näihin. Koska ei haluta, ei, haluta, tuota, va, ei haluta in, hintojen nousun nopeutuvan siihen, mitä uusi markkinatasapaino sinällään edellyttäisi, vaan tuota, jonkinlaisen rajoitustoimenpiteen sitten säännöstelemällä hallinnollisen päätöksen sitä hintatasoa pidetään alempana. Tällaisia piirteitä liittyy myöskin tähän, tähän koronakriisiin. Eli tässä ensi se, mikä on tärkeää talouspolitiikan kannalta, on tämän tuotantokuvun kyvyn ja kapasiteetin ylläpito. Sillä tavalla, että lainoin, yritystuin, huolehtimalla rahoitusmarkkinoiden likviditeetistä, turvataan se, ettei synny tarpeettomia konkursseja, että elinkykyinen tuotanto säilyy, työttömyysturvalla ja muulla, muulla sosiaaliturvalla taas huolehditaan siitä, että kansalaisten ostovoima ei romahda, että toimeentulosta pidetään huolta, ja meillähän Suomessa oli jo valmiina tämä tässä tilanteessa arvokkaaksi osoittautunut tämmöinen lomauttamisjärjestelmä, johon Ilman mitään uusia hallinnollisia päätöksiä muita kuin, yri, muita kuin itsensä työllistävien ja yrittäjien osalta liittyy myöskin automaattisesti työttömyyskorvaus. Eli meillä sosiaaliturvajärjestelmän tältä osin oli, oli jo aika pitkälle valmis vastaanottamaan tällaisen kriisin. Mutta sitten epidemian jälkeen sitten tullaan kysymykseen siitä, että tarvitseeko, kun talous on mahdollisesti se, äh, tuota, lamauttava, se äh, tautikriisin lamauttava vaikutus uno, ulottuu tuolle ensi vuoden puolelle, kenties pidemmällekin, kuka tietää, niin tarvitseeko talous, miten tapahtuu se talouden normalisoituminen, onko se ylipäänsä mahdollista, että talous palautuu sitten sille aiemmalle kasvuuralle. Ja mä luulen, on vahvoja perusteita sille, että tämä ei, ei tapahdu automaattisesti, koska kriisin jälkeen tuota, ei minkäänlaista sodan, jälkeistä, sodan jälkeisen kauden niin kuin jälleenrakennustarvetta ole sitä kautta, tarvittaisiin, että fyysinen tuotantolaitteisto olisi, olisi tuota hävitetty niin pitkälle, että tarvitaan raju jälleenrakennus ja, ja väestön asuttamiseksi pää, pää, kadonneen tuotannollisen pääoman uudelleenrakentamiseksi ja niin poispäin. Nythän tilanne toivottavasti on se, että tuotantolaitteistot pystyvät ja myöskin yritystoiminta pysyy suunnilleen tämän kriisin ajan suurin, su, su, suurin piirtein pystyssä ja on niin kuin valmiina aloittamaan tuotannon. Mutta toisaalta varmasti tapahtuu tämmöisiä sektorikohtaisia siirtymiä, paineita sektorikohtaisiin siirtymiin tässä tuotannon rakenteessa. Varmasti on niin, että yhteiskunnassa toisin kuin ehkä sodan, voitetun sodan jälkeen vallitsee pessimismi, epävarmuus siitä, että mitä jatkossa tulee tapahtumaan, iskeekö tauti uudelleen, jolloin on vahvat perusteet sillo, sille, että julkisen talouden, julkisen äh, talouspolitiikan puolelta tarvitaan tämmöinen liikkeelle, vähintäänkin tämmöinen liikkeelle paneva sysäys tämän normalisoitumisen aikaansaamisen alkuun saamiseksi ja sen nopeuttamiseksi. Mä luulen, että ainakin alku, alkuvaiheen keskustelusta päätellen, niin asiantuntijat ovat tästä hyvin pitkälle samalla kannalla. Mutta seuraava kysymys on sitten se, että millä toimin, minkälaisin talouspoliittisin toimin tätä tuota, tämä tönäisy ja, ja liikkeen avittaminen kohti, talouden avittaminen kohti sitä normaalia, tilaa sitten tapahtuu. Vaihtoehtoja, no yleisellä tasolla on kaksi, rahapolitiikka ja finanssipolitiikka. Ja oma käsitykseni on se, että ollaan sellas, monestakin syystä kriisin jälkeen, ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa ajurin paikalla, toisin kuin sen finanssikriisin torjunnassa, sen jälkeisessä vakautta, vakauttamistoimissa, on tällä kertaa finanssipolitiikka. Koska jo ennen, ja perusteluja tälle on, on erilaisia, jo ennen kriisiä yksityinen sektori oli niin velkaantunut, ja kriisin aikana sitä velkaantumista nimenomaan näin, kriisin pahemmin koettelevissa yrityksissä ja kotitalouksissa tapahtuu niin paljon, että se Kysyntä ei automaattisesti lähde tämmöistä syvästä velkakuopasta noin vaan liikkeelle, vaan siihen tarvitaan, tarvitaan tämä sysäys, sysäys muualta. Mutta, asiaan liittyy iso mutta, julkinen talou, julkiset taloudethan myös olivat jo ennen kriisiä monessa maassa hyvin pitkälle velkaantuneita, tietyssä tietys mielessä Suomi on tässä suhteessa, muiden näiden euroalueen vahvojen maiden ohella suhteellisen hyvässä tila tilanteessa. Mutta joka, ta joka tapauksessa jokaisessa, jokaisen, maan julkisessa ta jokaisen maan julkisessa taloudessa tapahtuu jyrkkä heikkeneminen tämän koronakriisin seurauksena. Onko silloin tällaista jyrkästi kasvaneen, kasvaneen velkataakan tuota Olosuhteissa ylipäänsä mahdollista se, että julkinen, julkinen talous velkaantuisi vielä enemmän työntääkseen tätä kriisin jälkeistä talo, taloutta uudelleen liikkeelle. Ja minun äh, on perusteltavissa se näkemys, että tämä on kyllä mahdollista. Ensimmäinen tämän finanssipolitiikan käytön, käytön, jatkos, käytön mahdollistava tekijä on se, että korkotasohan on ollut – Hyvin alhainen reaalikorko on ollut tosiasiassa merkittävästikin negatiivinen Ei ole, ja on mahdollista ja on edellytykset sille, että tämmöinen hyvin alhais, alhaisen koron tilanne säilyy jatkossakin. Ja niin kauan, kun talouden kasvuvauhti nyt sitten sen elpymisen lähdettyä liikkeelle on korkeampi kuin valtiovelan korko, niin valtioilla on pelivaraa myöskin ja On pelivaraa myöskin siihen, että millä aikavälillä tätä, tätä kasvanutta velkataakkaa sitten puretaan. Purentaa tuota pienentämällä menojen kasvua tai lisää kiristämällä maltillisesti verotusta ja sitä kautta lisäämällä, lisäämällä tulojen kasvua. Ja tässä, tässä tuota velkaantumisen mahdollistamisessa sitten myöskin keskuspankkeilla on keskeinen asema sillä tavalla, että omilla toimillaan keskuspankit pystyvät vaikuttamaan siihen, että tämä valtion velkaantuminen voi tapahtua alhaisen koronoloissa, ja sillä tavalla, että valtionlainojen obligaation markkinoissa, myöskään pitkissä koroissa, ei synny näitä, pink näitä piikkejä. Ja tässä keskuspankillahan oli jo, keskuspankkeillahan oli jo finanssikriisin jälkeen käytössä tämä määrällisesti elvytystoimet, tällaiset obligaatioiden takaisinostot, muut sellaiset toimet, jotka ovat jatkossakin edelleen mahdollisia ja joita tämä koronakriisin jälkeen edelleen tarvitaan. Siis tässä suhteessa tällä koronakriisin jälkeisellä tilanteella on tietty vastaavuus tuohon finanssikriisin jälkeiseen aikaan, vaikka itse ne syyt tähän kriisiin, niin kuin tuolla aiemmin esitin, ovat hyvin erilaisia. Ja, ja keskuspankin täytyy olla myöskin valppaana sillä tavalla, että semmoisia kestämättömiä korkoeroja ei eri valtioiden välillä synny, vaan se, siinä valtapiirissä, jossa keskuspankki toimii, rahoitusmarkkinat toimivat hyvin ja valti, myöskin valtioiden, eli valtioiden tuota, niin kuin lainanotto sää, no, kun sää on mahdollista tällaisessa rauhallisessa olosuhteessa. Ja tämähän on tietysti eurojärjestelmälle erityinen haaste, se, se, oli, eurojärjestelmä oli ongelmissa tämän kysymyksen kanssa jo finanssikriisin jälkeen. Sen, siinähän se EKPn silloinen pääjohtaja Draghi avasi tietä tällä maineikkaalla, lausumallaan, lausumallaan, whatever it takes, Saa nä, jää sitten nähtäväksi, kuka on se seuraava, seuraava tuota tien avaaja ja se seuraava Draghi. Kiitoksia.